janitor if you need to get through. Broken? How many dead ends can this place have? Finding Artie.
no Artie. Now this boy left, said the son of Annikki Tähti. My assistant will keep work in the glove and the house standing. Lomille lumps, holiday humps. How can anyone even get out of here while the building's sealed? Let alone go on a holiday. Guess I'm about to find out. It's gotten in here too? All right. What the? It's gotten in here too. All right. Let's get clean. Set. Cocking her gun. You
10 sekuntia. Yöstä alkaen tuuli tyyntyy. Hyvä näkyvyys. Selkämeren eteläosa 6-10 metriä sekunnissa. Yöllä kuuli väliaikaisesti tyyntyy. Hyvä näkyvyys. Selkämeren pohjoisosa, merenkurkku ja perämeri. Rankki, 6 pk. Etelä 3, melkein selkeää, yli 20. Nyhän 17. Selkeää, yli 20. Märkki 19, kaakko etelä 4. Tuuli mitattu Marjaniemestä, 16, kaakko 4, melkein selkeä, yli 20. Sitten vielä meriveden korkeus. Kemi, miinus 20. Lounaistuulta 3-8 ajoittaa noin 10 metriä sekunnissa. Thank you.
Thank you.
Mutta hänen harteillaan lupaus aina olis. Täs pelissä tän arri lyödän maahan aina vaan. Vaan hetki uus lepos vuodan jo takas kutsutaan. Something up ahead. Do you see it? Hey, girl. For a Finn, holidays home. Did you miss me? Did you have piss in your sock? Yes. No. Bark, don't make a wound. You did good. Take my cassette player. You can borrow it. The song is a present from my friends to you. It will get you through the maze so you can do your job.